Painaa se. Voi miten se painaa. Ettei vaan nuoremmat tee itsenne liikaa. Joutavia. Raataa kuin orja, vaikka on rikkaasta talosta tänne naitu. Ei se mitään. Kyllä minä jaksan. Mutta kyllä Kustaavalla pitää olla pitsi. Onhan Kustaava vähän nuorempi kuin Rauesmaas. Ei minullekaan pitsejä ostettu! Tuskin hetä enää miestä saa vaikka kuinka paljon pitsejä päällensä ripustaisi, kun on kapiotkin ja kolmasti parsit. Juhani tulee! Sitten Annikka, kaikki on hyvin. Jos sinä pidät huolen rahoista, niin minä pidän huolen kunniasta. Voi niitä syksyn pimeitä öitä, kun poikia ei näy missään. Ämmät on ikkunassa kontillaan, vaan poikia ei näy missään. Voi niitä syksyn pimeitä öitä. Suuri Jumala taivaassa.